Morjesta! Ja tosiaan, VK-store on sitten 8-17.2. niin Helsingissä sillä Veneen messulla ja osasto löytyy sieltä ja sinne tullaan sitten kovalla setillä mukka, että löytyy jikiseinät toistakymmentä metriä pitkät, siitä löytyy kaikki uutturit, Mikadolta löytyy, KP-paatsia löytyy, Lakitsonia ja laajat jikivalikoimat ja löytyy kesäkalastustuotteita ja talvikalastustuotteita, ihan kaikkia. Melkein voisi kysyä, että mitä siellä ei ole. Ja sinne voi tulla kyselemään sitten minultakin neuvoja ja mitä haluakin sitten, haluatko kesäkalastukseen vai talvikalastukseen, niin kumppani saa neuvot ja vinkit ja voidaan siellä kasata setit ja pelit ja pensselit sitten, jos semmoiset puuttuu. Sitten ei kun tervetuloa. Morjes. VK Store.fi.